Best for soil. Solarisaatio. Edut ja haitat. Hei, nimeni on Mikel ja olen solarisaation spesialisti. Maaperän desinfektiomenetelmän, jota käytetään täällä Etelä-Espanjassa. Tällä menetelmällä on etunsa, mutta tietenkin myös joitakin haittoja, Nämä esitetään ja selitetään tässä Pestforsoil-videossa. Solarisaatio yksin tai yhdessä orgaanisten materiaalien muutosten kanssa, jotka tunnetaan nimellä biologinen solarisaatio, on hyvin tehokas maaperän desinfektointimenetelmä. Se vähentää patogeenien inkulaattitasoa maaperissä ennen istuttamista ja tämä on päätekijä maissa joissa on esiintynyt maaperässä kasvavia sairauksia. Intensiiviset sadot ovat alttiita kärsimään hyökkäyksistä maaperässä kasvavilta patogeneiltä ja sukkulamadoilta, ja se on aika yleistä, että moninkertaiset lajit saattavat olla läsnä epätasapainoisissa maaperissä. Solarisaatiolla ja biologisella solarisaatiolla on etunsa, koska molemmilla tekniikoilla on laajan kantaman aktiviteetit, näin suojataso seuraavalle sadolle on suuri. Verrattuna kemikaalisiin tai höyryäviin desinfektiotekniikkoihin, solarisaatiolla on vähennetyt kulut hyvällä tehokkuudella. Muut edut verrattuna perinteisiin kaasutusaineisiin on vieraiden aineiden jäännöksen poissaolo. Sovellutuksen väliaika ennen istuttamista ei ole tarpeen, näin sallien kesannon vähentämiseen. Solarisaatio ja biologinen solarisaatio ovat luonnollisia menetelmiä, jotka ovat sallittu kaiken tyyppisille sertifioidulle tuotantojärjestelmille mukaan lukien orgaaniset maataloudet. Lisäksi biologinen solarisaatio osallistuu jätteen luomisen vähentämisen farmilla, koska kasvin jätettä voidaan käyttää orgaanisena materiaalina biologiseen solarisaatioon farmin biomassan uudelleen kierrättämiseksi. On kuitenkin olemassa joitakin haittoja, jotka liittyvät solarisaatioon. Hyvin erikoiset olosuhteet ovat tarpeen saadaksemme tehokkaat tulokset, pääasiassa korkea lämpötila ja aurinkoiset päivät, jotka eivät aina mukaudu kesäntokauteen lauhkean ilman alueella. Lisäksi tämän ajan on ulotuttava yli neljäksi viikoksi ja ihanteellisesti saavuttaa kuusi viikkoa. Tätä kestoa on ehkä jatkettava edelleen, jotta voitaisiin venyttää lisää, jos peittokasvia tai vihreää lantaa käytetään biologiseen solarisaatioon. Solarisaatio on sellainen käytäntö, joka on räätälöity kasvihuonekasveille. Suuret avoalueet vaativat suuren määrän muovikalvoja, jotka altistetaan tuulelle, linnuille ja muille eläimille. Kuitenkin koska kasvihuoneet ovat täysin suljettuja solarisaation aikana, se välttää aikaisemmin mainittuja ongelmia. Riippumatta siitä, että muovi solarisaatiolle sopii kierrätykseen, muovi on yleisesti ottaen kiistanalainen tuotto kaikille ihmistoiminnolle, mukaan lukien maanviljelylle. Toinen solarisaation haitta on hyödyllisten organismien vaikutus. Useimmat hyödyllisistä sienistä vähentävät läsnäoloaan solarisoidussa maaperissä, mutta jotkut hyödylliset bakteerit säilyvät tai jopa lisäävät populaatiotaan. Lisäksi mineraalien tai saasteiden uuttaminen voi luoda erilaisia ongelmia, joten on erittäin tärkeää hallita veden syöttöä, jotta maaperä kastellaan ennen peittämistä, vaikka veden soveltaminen maaperän kyllästämiseen yli on haitallinen.